kurkku on hyvää. Tossa. Mistä lähtien sä oot Antti kurkusta ruunnut tykkäämään? Häh? Ei koske. Mistä lähtien sä oot kurkusta ruunnut tykkäämään? Onko se Antti toi kurkkunäköjään saatana koirien suurtakin herkkua? Häh? Tää oli kyllä hyvää kurkkua, saatiin tuolta noin. Se oli kyllä mulle, mutta mikä näköjään sullekin maistui, niin totta kai säkin saatu. Aika yllättävä veto, että tää vetää kurkkua. Kurkkua saatana! Oli hyvää. Mä ihmettelin eilen, kun sä pummasit, mä en antanut sun. Nyt mä ajattelin, että mä testaan, että kelpaisiko. Ja kyllähän se kelpasi.